No fiilis tuosta katosta, kun mä näin, niin melkein voisi sanoa, että mä en meinannut uskoa silmiä, että se sai mutkin kiipeä tonne katolle. Eli mun nimi on Mika Lindqvist ja mä oon yrittäjänä mun vaimonkaan tässä hoivakoti Elisabeth ja Emelissä ja tuotetaan tämmöistä tehostettua palveluasumista, eli ympärivuorokautista asumista. Ja tässä on 26 huonetta ja 26 asukasta ja 20 vuotta vanha yritys. No katto ei ollut hirveän huonossa kunnossa, mutta päädyttiin pinnottaa se just sen takia, että kiinteistö nyt ensinnäkin on meidän oma ja siitähän pitää huolta ja tuli 20 vuotta ikää sille ja mun mielestä se suositus taitaa olla 15 vuotta tai 20 vuotta, milloin sille pitää tehdä jotain. Ja sitten me ollaan ostettu tämmöisen aurinkovoimalan, mikä asennetaan 2 laipiolle tuohon katolle ja ennen sitä pinnotusta niin ei vittinyt niitä laittaa sinne. Olisi tullut aika työläs ottaa ne pois ja tehdä se homma uudestaan. Mä taisin ottaa 3 urakoitsijalta tarjouksen ja päädyin maalausmestareihin sen takia, että se tuli heti semmoinen vakuuttava tunne ja myyjä varsinkin oli todella vakuuttava ja siinäpähän se syy varmaan olikin. Koko tämä prosessi sujui tosi hyvin, että pesuhommahan oli se työläinhomma, mutta ei kyllä jäänyt mitään tänne meidän pihalle sen jälkeen, kun ne lähti, että piha on ihan yhtä hyvässä kunnossa kuin ennen sitä, jos ei parempi kuin ne pesi sen meille. No fiilis tuosta katosta, kun mä näin, niin melkein voisi sanoa, että mä en meinannut uskoa silmiä, että se sai mutkin kiipeä tonne katolle, vaikka mä oon vannonut, että mä en enää ikinä sinne mene. Että kyllä se on niinku todella hieno, että se näyttää niinku itse asiassa ihan uudelta. Toinen juttu oli se, että mulla oli vähän peltiongelmia tuossa katolla ja peltiseppä kävi siellä, niin sen kysymys oli multa, että onko täällä uusi katto. Mä sanoin, että ei ole, että se on 20 vuotta vanha, mutta se oli just silloin 2 päivää ennen sitä valmistunut. Että kyllä se niinku todella hienossa kunnossa on. Maalausmestaria voin hyvinkin suositella muille, joilla on samanlaisia projekteja ja olenkin kertonut tässä yhdellä tämmöisellä kollegalla, jolla on tiilikatto niiden talon päällä, minkä ne on itse maalannut kerran ja se on ihan pahan näköinen. niin olenkin sanonut, että kuka tän on tehnyt, että ottakaa heihin yhteyttä.